Se on Rambo täällä taas. Tai täällä nyt eka video tehdään. No niin, nyt ollaan täällä Minecraft servu. Tää on Reconcraft. Ottakaa. Tää lagaa mulle. Niin sellainen tämmönen perusservu. Täällä on. Mä voisin näyttää nimen. Tässä on tuolla näyttää players mun nimeä. Täältä mahtuu 300 pelaajia. Tää on ihan tällainen perusserveri. Ja täällä on mun basic jo näette, mutta ensi videossa esittelen sen. No niin, nyt puhutaan vähän siitä, että mitä videota mä aion ruveta tekemään. No niin, Battlefield 3, Battlefield 4, ehkä Black Ops 2 sitten kun saa sellaisen jutun, että voi kuvata. Ja Terrariasta, Tekkitistä tuun pelaaja tästä Minecraftin single playerista Let's Playtä ja päästin tekemään jossakin videossa. Nyt pelataan tällaista servua. Niin, eli tää oli nyt, tai voisin mä näyttää viettää missä minun en kyllä pistä F3 missään päin. Vain tässä on mun lagaa kyllä hirvittävästi. Mun kamaa ei avaa se nyt se testi. Nyt tää lagaa niin paljon, että huh. Niin täällä on tällaista kamaa. Ja oli tällainen video tällä kertaa. Tää oli ihan pikkuinen tällainen video. Tällainen nimi on, jos pleikkarilla joskus kysyin, niin Rambo 767590 pienellä kaikki. Ja minun kaverin nimi, joka on tässä nyt mun vieressä, kaksois V O L F F I R E Wolfire 3421, kaikki pienelle, ja hänkin on tässä mun vieressä, mutta se ei puhu. Joo, tää on tällainen, ja mä oon sitten, mä en oo mitään hiirtippu, no mä oon vaan sellainen ihan member, en oo mitään muuta Riauma legenda tai jollainen, kun tässä on tällaisia näitten ollaan tiivit. En oo sellainen, eli että nyt tuli tällainen video ja tämä on video, tässä niin, että nyt voisin sanoa, että heippa kai.